What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Tervehdys seuraajat. Nyt ollaan jännän äärellä. Venemaisteri pääsee nyt pitkästä aikaa 20 vuoden tauon jälkeen purjeveneeseen. Ja tässähän on kovat piipussa, eli tänään tuon sylviä myrskyn jälkeen lähdetään tuohon vähän harjoittelemaan, koska sitten lähdetään Tallinnan reissin kilpailuun tällä samaisella purjeveneellä. Ja tässähän otetaan sitten niin kuin tänään harjoitukset ja sitten voitto sitten, onko se nyt viikon päästä, reilu viikon päästä. Ja tosiaan purjehduskokemusta ei hirveästi ole nyt tässä lähiaikoina, mutta innokkain mielin ollaan nyt lähdössä merille, koska meri kuuluu kaikille. Ja pieni mainos tähän myös väliin, eli jos haluatte tilata tämän kanavan, niin kannattaa painaa sitä tilanappia. Ja sitten tämä h2osailing.fi, niin niiltä saa myös tämmöisiä purjehdusretkiä tilattua, että kannattaa käydä googlaamassa ainakin, jos ei muuta. Nyt ollaan päässyt tähän niin kuin kipparin pakeille. Ja meillä on kohta harjoituspurjehdus ja sitä tietysti käydään perusteesit, että saadaan meikäläinenkin sitten purjehduksen maailmaan. Niin halusin tietää tästä veneestä vähän. Siinä on ainakin kaksi ruoria. Muuta mä en tästä paljon ymmärräkään, mutta painoa, kulkuvauhtia, purjeista jotain kivaa. Osaat sä kertoa? Varmaan osaat. No kyllä mä joo osaan. Aika usein tää niinku kiinnostaa, että tää painaa niin sanotusti purjehduskuntoisena ja nyt mä en puhu sun ja mun painosta mitään. Et purjehduskuntoisena ja vesitankit ja kamat kyydissä, niin meillä on massaa tällä hetkellä semmonen 12 tonnia. Vene on, tässä venemaailmassa aina näistä mitoista puhutaan, varsinkin niinku pituudessa puhutaan niinku jaloista, eli jalkahan on noin 30 senttiä, niin tämä on 45 jalkaa pitkä. Ja karkeasti 15 metriä oikeasti ehkä ihan pikkusen alle. Vene on valmistettu Ranskassa vuonna 2005, että on jo 18-vuotias, mutta toisaalta tämmöisessä niinku veneajattelussa niin tämä on oikeasti aika junno, tämä ei ole edes vielä keski-iässä, että sitä arvioidaan, että tämmöinen lujitemuovin runko, kun siitä pidetään hyvää huolta ja huoletaan, niin se kestää toista sataa vuotta. Ja kaiken, mitä täällä sisällä on, niin voi aina niin kuin uusia. Tämä on vajaan 4,5 metriä leveä, suhteellisen nopea niin sanotuissa avotuulissa ja sivutuulessa, mutta sitten kun yritetään niin sanotusti nousta mahdollisimman paljon tuuleen, niin tämä ei ole siinä vahvimmillaan, koska tässä on, tämä on tilattu alun perin Ranskasta, tämä on siis ranskalaisvalmisteinen, niin tässä on normaalia matalampi köli. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka köli painaa yhtä paljon kuin semmoinen normiköli, eli meidän kölipaino on tässä noin 3600 kiloa muistaakseni, niin se niin sanotusti sortaa, eli vaikka meidän niin kuin kulkusuunta pysyisi samana, mutta sivutuuli saattaa sitten työntää meitä niin kuin sivusuunnassa pois, että se ikään kuin luistaa se matala köli. Mutta mä silloin kun venettä etsin, niin tarkoituksella etsin sellaista venettä, jossa tämä kulkusyväys on alle 2 metriä. Niin tämän matalan kölin ansiosta, kun Suomessa on kuitenkin matalat vedet ja matalat väylät pääsääntöisesti, niin me ei tarvita vettä allemme kuin 1,7 metriä, jopa vähän alle. No se on kohtuullisen vähän. Mites jos itsehän on kilpailuhenkinen henkilö, niin jos sä ottais tämmösen niin kuin kilpailun mielen tähän niin kuin meidän tulevaan, niin monta miehistön jäsentä ottaisit mieluiten siihen ja ei tarvitse heittää nyt ketään yli laidan, mutta mikä on semmoinen sopiva määrä, no että päästään nopeasti? No mä uskoisin, että meitä on aika hyvä määrä nyt, kun meitä on minä plus 8 muistaakseni silloin ensi viikolla kisassa, niin me voidaan oikeasti tänään harjoitella niitä, kullekin antaa niin kuin oma tehtävänsä. On totta, että siinä sitten tulee paljon semmoisia niin kuin pitkiä siivuja, että mennään vaikka samaa suuntaa niin kuin useampi tunti. Että silloin ei ole välttämättä hirveästi hommaa, mutta varsinkin siinä alkurähinöissä, kun yleensä tämä lähtö tapahtuu vastatuuleen. Eli silloin sinne lähtöviivalle kaikki yrittää päästä niin kuin samaan aikaan, ja siis lähtöviiva ylitetään tiettyyn kellonaikaan ilman moottoria. Eli silloin pitää olla purjeet ylhäällä. Ja yritetään niin sanotusti luovia, että mennään sitä siksakkiin kohti sitä lähtölinjaa, se on se tarkoitus. Siinä on hyvä, jos kullakin on niin kuin oma tehtävänsä. Et varsinkin kun tulee näitä niin sanottuja vastakäännöksiä, eli tässä purjehduslangissa vendoja,
niin siinä on oikeasti hyvä, että kukin tietää, mitä tekee. Että yksi seisoo ratin takana ja ainakin alussa oletan, että se on ehkä minä, mutta kyllä matkan varrella tekin pääsette ajamaan kaikki, jos haluatte. Mutta yksi hoitaa sitten isopurjeen kääntymistä ja yksi hoitaa etupurjeen kääntymistä ja näin päin pois siinä niin sanotussa vastakäännöksessä, koska meitä on esimerkiksi siinä lähtötilanteessa, meitä on vähintään 19 venettä. Kaikki pyrkii, koska siinä on niin kuin eri tämmöisiä ryhmiä, eri kategorioita, missä kilpaillaan, niin meidän kategoriassa niin sanotussa business-lähdössä on tämän hetken tiedon mukaan vähintään 19 venettä. Lähtölinja on vaan ehkä joitakin kymmeniä metrejä leveä, ehkä korkeintaan 100, ei ehkä välttämättä sitäkään. Niin kaikki yrittää sinne samalle lähtölinjalle samaan aikaan, ja se on aika hurjaa touhu. Ja silloin on ihan hyvä tietää, että mitä tekee, kun tulee käännös. Kyllä. Viime vuonnakin, kun meillä oli vähän semmoinen ahdas paikka, niin vierestä meni niin kuin minimissään, niin kuin parhaimmillaan tai pahimmillaan, mitä se nyt halutaankaan sanoa, niin meni vene, jonka kuulin myöhemmin. Uusi hankintahinta on ollut noin 3 miljoonaa euroa ja varusteet päälle 1 miljoona. Niin se olisi ollut mukava tehdä siihen 2 kuukautta vanhaan veneeseen sellainen meidän veneen kokoinen reikä. Joo, siellä voi sattua tapahtua, mutta onneksi on taitavia kippareita, niin pysytään linjoilla. Mistä me saataisiin semmoinen? Katsotaan. Kiitoksia kuule tästä. Ei mitään. Sami. Kohta nähdään, miten kohta käy. Nähdään, miten käy, ja otetaan sitten vähän lisää raporttia myöhemmin. Yes. Päästy satamasta jo ulos. Ja nyt on nokka kohti tuonne Sipoon selkää. Ja ihan mielenkiinnolla odotan, että mitä tässä vielä tapahtuu. Mutta saatiin noin pendarit tuosta ainakin veke kyljestä, niin näytetään ainakin siltä, että ollaan vähän niinku, en mä tiedä ammattilaisia, mutta ei ainakaan amatöörejä. Termi, eli virsikirja. Tämmöiseen myötätuuleen kun mennään, niin tuntuu, että on ihan niinku tuuleton tilanne, mutta kurjet on niinku virsikirjana. Aina stoppiu. Ollaan päästy maaliin tässä harjoituspurjehduksen jälkeen ja kaikki on miehistö on hengissä ja oli erittäin opittavainen matka, että kyllä opin paljon niin purjehduksesta lyhyessä ajossa ja toivottavasti muistaa sitten itse kilpailussakin jotain. Nyt vielä kippari kapteeni Samin kommentit, että miten meillä meni? No joo, itse asiassa mulla on ollut tommosia ryhmiä aika paljon tässä niin kuin tänäkin kesänä ja niin kuin ihan vilpittömästi voin sanoa, että äijät kyllä omaksui tämän niin kuin tosi nopeasti ja niin kuin siis ei mun tarvinnut oikeastaan tehdä mitään muuta kuin juoda kahvia ja katsoa, että ollaan suurin piirtein siellä, missä pitää. Et tästä on oikeasti hyvä lähteä. Niin kuin oppi otettiin nöyränä ja tehokkaasti vastaan ja niin kuin ihan vilpittömästi hämmästyttävän nopeasti niin kuin pääsitte jyvälle. Vaikka pitää ottaa huomioon, että tässä oli sun lisäksi muitakin, jotka oli ensimmäistä kertaa purjeveneessä, niin ihan mieletön juttu mun mielestä. Kiitoksia. Kiitoksia Samille ja näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos.